Multialla on hienoja luontokohteita, kuten Palsankosken vanhojen metsien suojelualue sekä Joensuonkankaan kuuluisa rauhoitettu aarnialue. Muutenkin tämä keskisuomalainen 3 järven ympäröimä kirkonkylä on mukava vierailukohde. Ja Majavilla on täällä tietenkin kosolti mukavia rakennusvesistöjä. Multian Majavakantaa koitetaan nyt harventaa yhdellä yksilöllä, jahtikuninkaallisella tavalla. Marianan passikaveriksi tulee oma tuttu torrakko, mutta Mika ryhtyy jousimieheksi. Jos se vähän sotkisi meidän hajua sitten. On tässä vahva tuoksu. Olisiko se jakkaralta parempi kuin makultaa? Kyllä sinne jakkara kannattaa ottaa. Siinä on kumminkin 5 tunnin istuma. Mulla on täällä omat eväät. Sulla oli tässä omat haavat ja vaatteet. Tässä on niin hyvät hajut, että tässä on oma vaaransa, ettei tule majava. Riipii vaatteet päältä. Niin. Mutta kyllä näihin tuoksu tarttuu kyllä niin hyvin. No varmaan. Kyllä nyt keli on tosi hyvä. Eikä hirveästi tuule. Se voi lähteä aikaisinkin liikkeelle. Kävely passipaikalle ei ole pitkä. Nyt alkaa olla lähellä. Miten suuri sä arvelet? Osaatko yhtään arvella, paljonko tässä on majavia näillä alueilla? Onko siitä, pystyykö niitä mitään laskemaan? Tai? No vaikea tarkkaa määrää sanoa, mutta ehkä meidän alueella joku 15-20. No. Muutama pesässä. Niin, että ne isommissa yhdyskunnissa täällä on. Ei ole pidettä. Ei sitä ihmisiä mennä niin voimakkaasti. Jäätävä ihan korkealle penkalle. Ja kun hyvä passipaikka on valittu, siirrytään itse asiaan. Eli odotellaan ja odotellaan. Hiljaa ja valppaana. Nyt ei muuta kuin tervetuloa meidän iltapalalle. Joo. Välissä. Onko ne samassa kasassa vai? Ne on niinku semmoisen 1-2 metrin irti tuosta penkasta, että se joutuu nouseen tuohon. Ai niin, ne on niinku kuusta vasta. Taikka mikä kello siinä on? Elonmerkkejä rupeaakin pian kuulumaan. Ja näkymään. Lopulta Majava tekee sen virheen, että tulee hyvälle hollille ja kapuaa rannalle. Se tuli kuin varkain siihen. Mä katsoin yhtäkkiä, että joku musta pikkusen liikkui tuolla. Se oli siinä. Onnistunut. Aika hyvin, joo. Niin kuin sä sanoit, kun se hakee toisen vielä. Se hakee toisen, se tuo loppuun ensin. Sitten se uskalsi nousta jo paljon korkeammalle ja sit se ei ollut niin kuin missään vaiheessa oikein kunnolla kylettää. Ja sitten mä nyt se tippuu kohta veteen ja tulee taas tänne, niin nyt pitää taas ottaa. En meinaa uimalla hakea. Ei, se kuuluu tähän. Takapainoinen vähän. Toiselle puolelle jokea on hieman matkaa ja pikku kiire tekee menosta ripeää. Jouduttiin kiertäänkin aika pitkä lenkki, että päästiin toiselle puolelle. Olisi sittenkin pitänyt uida. Ja sieltähän se löytyy, majavapaistimme, kauniisti rannalle hiljentyneen. On tää nyt vähän isompi kuin viimeksi. Niinkö? Se on viime vuoden poikani. Että kyllä täällä isompaakin on vielä kerran. Tuossa näkyy olevan, että kerran naksautti ottaa. Ei kauan kestänyt muuten, kun se lähti sen kanssa. Joo. Siinä olisi vielä syöttöpuita. Pitäisikö nostaa ylös piiloon? Niin, Talttahampaan kanssa on hyvä poseerata, kun omakin purukalusto on hyvässä kunnossa. Tuoksu. Pikkusen käännät sitä, jos on hirviä, niin no niin.
Kyllä niistä nyt varmaan selvänsä. Saksasi. Haluatko sä kantaa majavaa vai? Tästä me luovu. Ihan mureelihaa tuommoisessa nuoressa. Joo, ei. Metsästä löytyy vielä vähän suurempi puu, jota talttahampaat ovat työstäneet. Se tarjoaa myös mahtavan poseerauspaikan. On sammunut majavan silmä. Ja niin on yksi tavoite täyttynyt. Multialla majailee yksi majava vähemmän. Mutta kyllä tämän tulokaslajin edustajia tuntuu riittävän. Eli sopii täältä vielä monta paistia noutaa, jos vain noutajia löytyy. Eihän tämän pysty sukuelimiä. Ei. Se on aika hankala, niin näkee vasta niin sen nylkkeen, niin sen tietää kumpi se on. Kiitos Mika, että mä sain tulla tänne Multialle teidän metästysmaille metästää majavaa. Ja oli vähän oppaallakin tässä osuutta, että löysit hyvän paikan. Siitä oli hyvä päästä ampumaan. Joo, ja paljon hyvää tuuria. Me täällä tarvitaan aina hyvää tuuria. Mut kiitos oikein paljon. Se kävi hienosti ja joskus näinkin. Palosalla pääsee vielä kotiin nylkemään sen. Joo. Moi Juha. Tervepä terve. Jaha, mitäs lihaa nyt on tullut saaliiksi? No mä ammuin tämmöisen nuoren majavan ja ajattelin, että sä varmaan riistakokkina teet sitä mulle herkullisen ruuan. Joo, ihan erinomaisen hyvä, että ammut nuoren majavan, koska tästä me saadaan mureata pataa. Jos tässä olisi vanha 25-kiloinen majava, niin sen lihassa on niin paljon sidekudosta, että siitä ei saa kuin majavalihapullia aikaiseksi. Majavahan on tosi herkkuruokaa, että ihmiset varmaan suotta niin kuin väheksyy sen liha-arvoa. Majava on erittäin herkullista ja ihan turhaan sitä niin kuin pelätään, että se olisi jotenkin kummallista. Tämähän on jalostettua haavan kuorta ja puuta. Mitä serkkuja sä mulle tuosta majavasta nyt aiot laittaa? Sä puhuit äsken pataruuasta. Kuinka valmistat sen? Joo, tehdään pataruoka, jossa tämä majavan takakinkku niin ensin palotellaan, ruskistetaan se ja sen jälkeen haudutetaan yrteissä ja punaviinissä. Ja sen lisäkkeeksi tehdään portviinissä keitettyjä kirsikoita. Ja kun meillä on kuitenkin aika riistanmakuinen liha, niin otetaan siihen sitten lisäkkeeksi makaroni, joka on vähän neutraalimpi. Otetaan riittävän terävä veitsi ja ruvetaan poistamaan näitä luita täältä. Eli toi on nyt ensimmäinen majava, minkä mä oon itse käsitellyt, nylkenyt, palotellut, niin onko se mennyt yhtään oikeaoppisesti tämä palottelu? Ihan kohtuullisesti. Tärkeintä on se, että ottaa ne takakinkut sieltä mahdollisimman kokonaisina ja sitten vasta tässä vaiheessa niistä tehdään sitten palalihaa. Eli tämä takakinkku kannattaa palotella aika reilun kokoisiksi palasiksi ja jos sinne jää vähän näitä kalvoja ja rasvaa, sille ei ole mitään merkitystä, koska pitkän haudutuksen aikana ne kaikki sulaa sinne ja lopputuloksesta niitä ei enää huomaa. Jos sä oot hyvä metsästäjä, niin silloin sä osaat myös sorkkaeläimien, hirvieläimien takakinkut niin palotella kalvoja myöten ja sä tiedät minkä arvoisia eri paistit on ja mitä niistä saa. Voimakas on majavan maku ja itse asiassa koostumus on aika tämmöinen vähän silkkinen. Tässä ei ole ollenkaan semmoinen lihansyy kuin muussa riistassa on. Nyt. Voilà, hyvä. Pannaan liesi päälle ja sitten ryhdytään ruskistamaan niitä. Ja mikä on tärkeää, kun me ruskistetaan riistalihaa? Aina voissa. Mä arvasin. Ei koskaan missään moottoriöljyssä tai voinkorvikkeessa margariinissa. Mä arvasin. Ja mikä on tärkeää, lihan pitää aina olla huoneen lämpöstä. Jos saatat lihan suoraan jääkaapista, se on kylmää, se pelästyy silloin sitä kuumaa pannua, eikä se ruskistu kunnolla. Joo. Näin. Sitten vaan rohkeasti lisää majavan lihaa pannulle, että päästään pari sinne vaan. Pannu ei saa olla täynnä. Ei, me vielä siitä, niin sitten on ihan hyvä määrä. Eli nämä alkaa olla valmiita. Katsotaan, että ne on kaikki tasaisesti ruskistunut.
sen jälkeen otetaan suolta. Sinne sä oot keittänyt lihaliemen nyt. Siellä on riistalientä, heitetään ne sinne sekaan. Ja noin. Tää on chileläinen Cabernet Sauvignon, joka käy tähän hommaan ihan hyvin. Mä en noista punaviineistä kauheasti tiedä, mutta se kuohuviini on se mun juttuni. Sitten on varmaan syytä maistaa sitä. Missä sulla se on? Täällä. Niin. Ei mitään. Kokeile. Nyt nämä lihat saa pikkuhiljaa tässä vähän hautua ja sen jälkeen me siirrytään tekemään tätä kasvislisäkettä. Eli sitten on taas pilkkomisoperaatio edessä. Tomaattia, sipulia ja varsiselleriä. Ei tarvii pipertää, tää on riistaruokaa, niin siinä saa olla vähän krouja meininkiä. Palaset ei tarvii olla niin kuin huippuluokan ravintolassa, että ne on mitattu millimetrimitalla, että ne on samankokoisia. Että Paljonko sä haluat? toi riittää oikein hyvin. Hyvä. Siitä vaan, ei muuta kuin Vihannekset pannulle. vihannekset pannulle ja oikein teflonlastalla niin pientä pyörittelyä, että ne ruskistuu siinä. Tämän mäkin osaan, vaikka mä häppäinen kokki oon. No niin, hyvä. Ja sitten oikeastaan niin voit maustaa muuta kuin mustaa pippuria ja suolaa myllystä sinne sekaan. Paat sen verran reilusti, että se riittää tuolle lihallekin. Siinä on poistampi, ei muuta kuin hyvä. Nyt me annetaan tän hautua kiehua tässä kaikessa rauhassa noin 40 minuuttia ja ryhdytään sitten noiden lisäkkeen eli kirsikoiden valmisteluun. Eli me tarvitaan raastettua appelsiinia ja sitruunankuorta ja tässä on raastin hienolla puolella. Noin, nyt meillä on siinä meidän sitruuna- ja appelsiinikuori. Eli seuraavaksi kirsikoiden, appelsiini- ja sitruunakuori sekä portviini, mutta sun täytyy ensin tarkistaa, että se on kunnossa. Ruoanlaittoon sopii ihan normaali ruby, eli sitten lämpö päälle. Ja keitetään näitä kirsikoita tässä seoksessa hyvin vähän aikaa, mutta nyt meillä on kiehunut vähän aikaa tämä meidän varsinainen pääruoka. Ja niin kuin me nähdään, siellä on vaahtoa, joka on tullut tuohon pinnalle. Tämä vaahdon kuoriminen, se on kaikissa keittämisessä, kalan keittämisessä, lihan keittämisessä, tämä on äärimmäisen tärkeä. Eli nyt vielä 30 minuuttia odotusta ja sitten me päästään, niin kuin sanoin äsken, seuraavaan vaiheeseen. Ja siinä on nyt kypsennetty majava ennen kuin me yhdistetään nuo kirsikat siihen, eli nyt voit maistaa vaan, että miltä liha maistuu. Uskomattoman hyvää ja mureaa. Nimenomaan. Tässä ei vanhankaan hampeet, kun katkee. Tää on niin mureaa. Hartaasti haudutettu, eikä kovaa keittoa. Tästä edes Marianan hovissa tehdään myös majavaa. Se kuulemma kelpaa pääministerillekin, niin mikseipä jahtikuningattarelle. Kauniin syysaamun sarastaessa Mariaana ja Mika nautiskelevat aamukahveita Mikan upouudessa sarvekkaassa. Se on tietenkin metsästysmajan sarvehishumoristinen nimi. Majan edessä on sorsalampi, josta paistilla ei ole pitkä matka keittiöön. Miltä se tuo keli nyt näyttää sitten? Se vähän tyyny toi tuulikuiden. Ei ihan toivottomalta, jotta voi jopa nostaa lintulaattukankin. Näillä korkeilla paikalla on nyt ollut lintuja hyvin, että siellä oli mustikkaa hyvin ja se on vieläkin säilynyt hyvin mustikkanissiinä. Niin jo, nyt ei alla näitä ole ollut. Joo, en tiedä mikä vei, että minusta ei oikein pakkasiakaan ollut silloin, mutta nämä on tosi marjaisia nämä isoja. Mutta nyt mennään hakemaan kanalintua. Niitä pitäisi näistä metsistä löytyä. Ja koirakin on varsin hanakka haukkuja. Millä taktiikalla lähdetään? Mennään pidetään semmoinen joku 50 metriä, että nähdään toisia. Ja Joo. katot vähän musta suuntia. Joo, yritän kulkea samassa linjassa. Ja niin mennään silloin hissunkissa, että kerkiää koira haravoja, jotta täytyy maistaa. Joo. No Mika, sulla on tämmönen pohjan pystykorva tyttö. Minkälainen mettäkoira tää on?
Tää on semmonen monen riistän koira ainakin tämä tapaus, että jänikset ja sorsat ja mettälit menee kyllä kaikki sen kanssa. Mutta mettelin tupuli on niinku vahvimmisen näille ja niin on tälläkin. Että. Minkälainen tämä teidän seura-alue täällä on? Tosi riistarikkaita nämä on kyllä. Mettokanta on ollut aina tässä. Mä oon 30 vuotta tässä ristiin rastiin rampannut, niin kyllä mettoja on ollut hyviä ja teerikantakin on hyvä, että ihan Suomen tiheimpiä kantoja varmaan. Ja samaten on karhukantaa nykyään kanssa tosi hyvä, että kyllä täällä mukavaa on kulkea. Tässä on semmoinen kumpare, niin tässä sitä kumpareen päällystä, niin mä kerran sitä alareunaa. Eli tästä suoraan? Joo, tuohon suuntaan. Multian metsissä on hieno tunnelma. Ja koira hakee lintua juuri niin kuin pitääkin. Mutta haukkua ei vaan tunnu löytyvän. Syksyinen metsä on täynnä superruokaa. Puolukka on nyt parhaimmillaan. Täällä ei tähän aikaan vuodesta kulkija pääse nääntymään. Tässä on vanha metto näissä metissä. Taitaa olla liian ovella meille. Äkkiä näemme linnun puussa. Etäisyys on melkein hyvä. Lintua tähystetään. Aika hyvin se antaa meidän katsella itseään. Kunnes se kyllästyy poseeraamaan. Matka jatkuu. Mä en nähnyt mitään. Mitä sä näit? Koira tästä just ihan nosti 2 teerteä. Meni 300 metriä varmaan lentiä. Mutta ei antanut haukkua. Siinä se tulikin se meidän peto. Ne ei kestänyt yhtään. Ei ole 3 kertaa kuullut, kun koira haukahti, niin sitten se jatkoi matkaa. Missä? Mä en ihan kerinyt tähän tilanteeseen. Sulla on aika nopeat refleksit. Joo, no monesti näissä kanalintujen kanssa, että se on se 1-2 metri ampuma-aikaa. Ja joskus se osuu ja joskus ei. Aika sakeeta oli. Mä en. Joo, nyt oli parempaa tuuria. En lähtenyt edes yrittämään. Oikein paljon onnea. Se oli hieno tiputus. Mä otan tuosta katon mallia. Niin. Joo. Äkkiä kuuluu laukaus. Vaikka haukkua ei saatu, koira pelästyttää rinteestä linnun, joka lentää Mikan yli. Eipä lennä enää. Oksalla se oli jo tuolla meidän päälle. Iso meitä. Myös naaras teeri lennähtää liian läheltä Mikaa ja päätyy paistiksi. Kömpelö kamera ei kerkiä mukaan sekunnin tilanteeseen, mutta saalis löytyy helposti. Näitähän niitä Ilman saalista ei jääty tälläkään retkellä. Jos jotakin. Marianallakin oli oma hetkensä, mutta no, seuraavalla kerralla varmasti on Marianalla liipasin sormi herkemmässä. Multian metsiin tullaan varmasti taas takaisin. Niin majavan kuin mettonkin perässä. Tuo paikka, missä me nyt käveltiin viimeksi, mistä se metto löytyi, niin se oli varsin tämmöistä miellyttävää olosta rinnettä ja mustikka kasvoi siinä. Mikä siinä mustikassa sille metolle sitten, niin kuin tietysti teerellekin, niin onko se vaan, että tähän vuoden aikaan se on se, mitä tykätään siellä syödä? No niin joo, että mä en oikein tiedä. Onko se sitten maultaan vaan suuhun sopivampi, että on siellä aina puolukoita näkyy, että ne kuvussa niitäkin, mutta kyllä se mustikka on vaan niin kauan kuin sitä on, niin sen perässä ne on kyllä. Kerropa Mika sitten semmoisena päivänä, kun kelit on kohdallaan ja koira toimii ja saa vainua, niin minkälainen tämmöisen koiran toiminta siitä kirjasuorituksena linnusta A:sta Ö:hön, voiko sillä lailla kertoa? Onko siihen kirjasuoritusta, mutta
sillä kun riittävän hiljaa itse malttaa kävellä ja se lintu lähtee pelkästään vain koira ajamana, niin se monta kertaa se nousee pystyyn ja suoraan puuhun istuu. Koira menee haukkuun sitten sitä ja se joskus pysyy haukussa, joskus ei, että siihen sitten yritetään hiipiä tai löytää kiväärillä paikkaa. Nythän sillä lailla on vielä, kun lehti on osittain puussa, niin lintuhan on näköjään aika arka, että se ei haukussa kestä. Joo, kyllä se tästä taas paranee sitten, kun lehti lähtee täysin puusta, niin se huomaakin paremmin sitten kyllä itsekin. Tää on vähän paha aika tässä välissä. On se paljon kelistäkin kiinni, että semmoinen sumuinen oksakka. Silloin on monesti kesyjä ja istuu hyvinkin haukussa. Eihän tässä nyt huonosti tänä aamuna kuitenkaan ole käynyt, että no joo, lintua on repussa. Joo. Saalista on tullut, mutta ainahan se olisi mukava koiralle saada niitä. Miksi se sitten on mukavampi, että se tulee koiran suorituksen kautta kuin se, että sen ampus niin kuin esimerkiksi itse karkkona sen linnun, että mikä siinä on ero? Eikö se nyt ole sama, että se on siellä repussa? No, vaikeita kysymyksiä, mutta en mä tiedä. Se on semmoinen kaveri tietysti tuolla metässä ja sen näkee siitä koirastikin, miten se on mukavaa sille, kun se pääsee haukkuun ja se haukkuu puottaa. Ja kai sitä vähän tuon koiraeholla kulkee tuolla sitten, että ei sillä lailla se saalis on niin tärkeä, että monesti antaa linnun lentää, jos se lähtee ihan tuollainen vaan ei koira ajamana. Niin kyllähän tuommoisen hyvän kaverin kanssa varmaan on mukava. Se liikkuu siellä hiljaa ja sä pystyt sitä lukemaan, kun se on oma koira, niin sä tiedät justiin, mitä se siellä tekee ja mitä se löytää.